Terve. Terve. Kukapas se sinä olet ja millä asioilla täällä Kankaanpään torilla tänään olet? Olen Jari Lepistö ja eduskuntavaaliehdokasta ja täällä vaalityötä tekemässä. Kysytäänpä sitä vaalityöstä sitten, että kuitenkin jonkun aikaa jo olet ehtinyt kampanjoimaan. Että miten kampanjointi on sujunut? Onko tullut mitään ongelmia, kohokohtia ja niin poispäin? No päivät on ollut kyllä aika täysiä, että on kotona ensin kirjoitellaan blogeja ja somekanavia päivitellään ja sitten sen jälkeen lähdetään kierrokselle ja tavataan ihmisiä täällä erilaisissa puitteissa. Ja täytyy sanoa, että kyllä keskustalla tällä hetkellä niin kuin edelleen niin kuin vetovoimaa on, että tullaan jutuille ja nautitaan makkarasta ja kahvista ja ollaan iloisella mielellä kaiken kaikkiaan. Ja otetaanpa sitten se kaikista tärkein kysymys, eli minkälaisilla teemoilla olet näihin vaaleihin lähtenyt liikkeelle? Mä olen sellaisella teemalla kuin arjen pelastaja, ja mä olen turvallisuusalan ihminen muutoinkin, niin mä kannan huolta siitä, että ihmiset selviytyvät kaikkina aikoina, kaikissa oloissa, niitä perus niin kuin elämästä, ja on valmis tekemään työtä sitten sen eteen, että ne peruselämisen edellytykset ovat olemassa, ja me puhutaan paljon puolustuspolitiikasta, ja mikä on todella tärkeä, mutta meidän täytyy kiinnittää huomiota myös ihan tavallisiin ihmisten kriisinkestävyyteen ja sit siihen, että meillä on turvaverkot myöskin kunnossa. Että ei kukaan niin kuin tavallaan syrjäydy ja koe osattomuutta tässä yhteiskunnassa. Kiitos haastattelusta ja menestystä vaaleihin. Kiitos paljon. Kiitos.